Joo, olen Risto Ikäheimo, maailman ainut leikkijohtaja. Ja puhun tulevaisuuden oppimisympäristöstä, hyvinvointimaisemasta. Ja tämä hyvinvointimaiseman rakentaminen on eri hallintokuntien yhteinen haaste. Ja nämä messut on yksi vahva kokoava voima eri hallintokunnille ja eri tahoja täällä. Ja messuista ehdottomasti Tampereen messut on ollut vuosien saatossa oikea paikka, mihin olemme yrityksenä, mutta nimenomaan ammattilaiset ovat kokoontuneet. Tätä positiivista näillä messuilla on nimenomaan, että nuorison tuomia uusia lajeja on esillä täällä tapahtumassa. Ja tätä kautta tämä hyvinvointimaisema löytyy yllätyksellisistä paikoista, uusia käyttäjiä. Porukka tulee nähdyksi, mutta nimenomaan tämmöisen omaehtoisen kuntoutuksen arvostus positiivisesti on nousussa ja nimenomaan tuon yhteisillä alueilla. Ei tehdä enää varsinaisia liikuntapaikkoja eikä leikkipaikkoja, vaan on toiminnallisia aktiivisia alueita, joissa kokoontuu 3-4 sukupolvea niin sanotusti omaehtoiseen liikuntaan. Mutta tosiaan niin, meillä yrityksenä lapsettina on vahva haaste viennissä viedä tätä uuden tyyppistä kaupunkisuunnittelua, ettei enää tehdä tosiaan niin sanottu jokaiselle omaa aluetta, vaan yhteisiä alueita. Mutta nyt on selkeästi muuttumassa käyttäytyminen ja kaupunkisuunnittelu sellaiseen suuntaan, että meillä on puitteet, jotka vastaa meidän elintasoa. Se vaan on kiinni, että miten me kaupunkilaisina löydämme ne ja olemme itse omaehtoisia. Mutta vastaisuudessakin, niin, ja tosiaan tämä huomion osoitus, minkä sain liikunnan ammattilaisilta, Valolta ja Hengitysliitto Helille, tämä herkisti jopa minun. Näen, että tulemme vahvasti kumppanuuden kautta viemään tätä ilosanomaa ja tehdään Suomesta entistä kilpailukykyisempi ja hyvinvoivampi Suomi. Kiitoksia, menestystä teille.